No niin. Siellä on mopoaju. Siellähän on lumeet alkanut. Ei oo hirveesti lunta ennen. Siellä on pikkusen tuolla, mutta aika vähäs on lumeet heittänyt. Siellä on pikkusen ja Safira on siinä. Elikkä tämä on perheauto, kun aina kysyttä, että tästä autosta, niin tämä on vaimon Safira, se on se perheauto ja minun Volvo on sitten meikäläisen työauto ja semmonen auto. Näin ikkästi. Joo! Joo niin! Se on nyt muuten pelikikaasni paketissa. Tänne kävi viimeisen reisun heittämässä ja muutamia ahvenia. Mutta nyt on niinku perus ihan pakiopaikalta niin ahvenet. Iso ahven on ollut. Se on jonkun aikaa ollut siinä, että se on Kutulahti ruvennut todennäköisesti nyt menemään. Menemään ja jäähän oli semmoista, että höttöjäätä tässä vaiheessa, että ihan semmoista höttöä on se jää, että elikkäpä mänkö sinne liian lähelle tietä, kato että Emi mene. Ihan on höttöstä se jää, että huomenna todennäköisesti ei kestäisi ennen. Ja se pikkusen painu. Tää aamulla on vielä ihan kovaa pinta, mutta päivällä kun tuppuu pois, alkaa painumaan jo. Painumaan se pintakerros sinne läjiä ja se on sen merkki, että ei ole pitkä ennen kuin se alkaa kestä. Että se on siinä kiikun kaakun nyt tänään. Kiikun kaaku, että sieltä hengistä se levisi pois. Että Ja nyt kun se vielä teräsieltä ei ole semmoinen kuin teräsieltä ehkä semmoinen 10 senttiä ja loppu on sitä höttöä, että se on todella heikko se jää, että en kenellekään ennen en suosittele jäälle menemistä, että jos ei sitten jossain Lapissa asu. Oulun järvellähän oli esimerkiksi hukkunut jo joku ja näin, että ei sinne kannata henkensä kuitenkaan menettää. Järki piettävä kuten ne siinä mielessä piäs. Tämä hommahan jatkuu sitten avovesi hommina ja mullahan se nyt seuraava avovesi homma on sitten viikonloppuna. Lauantaina on sitten sillä merikarvialla se kalakilpailu ja ja sehän on leikkimielinen kilpailu, että leikkimielinen kilpailu tosissaan, että ei mikään virallinen kilpailu ja näin poispäin. Nuorisolle suunnattu tapahtumahan se on pian asiassa. Saadaan nuoriso innostumaan kalastuksesta ja näin. Se olisi aina niinku se tarkoitus. Ja samalla reissulla sitten kun minä käyn sillä merikarvialla, niin minä koppoon veneen sinne matkalla kyytiin, että sehän on Espoossa se vene, mutta ja sitten toimittaa sen siihen minun matkan varrelle lähemmäs, niin minä sitten kun tulen pois sieltä, niin otan trailerin mukaan tieltä ja otan veneen kyytiin ja sillä sitä sitten päästään. Sitten alkaa veneen varusteluhommat tulla ja varustelut, kaikuluottamet, kiinnikket, veneen tarrotus. Tarrotuksen kautta käpi kansa ennen kuin lähtee vesille sitten. Ja uskon, että toukokuun alussa alakopuolella aika pitkälle niin lähden päässä jo vesille. Ja Varmaan minä tällä viikolla avovesikaavan käyn. Minä käyn tuossa muutamia semmoisia paikkoja koettamassa jo, että missä on sulia paikkoja, mistä pystyy heittelemään. Että tuossakinhan pystyisi tuossa, mikä minun lähellä ihan on tuo joki, niin siinäkin koettamaan, mutta joissa paikassa ainakin koetellaan. Tulisiko, saisiko jo jotain haukea tai mitä siellä nyt on. Sinällähän ei ole vielä sitten tullut, on tietenkin kun sitten vielä muu kalastusvarustelu, että setit tullo, mitä uusia settejä tullokkaan. Joka vuosi ne menee vähän pakkaana uusisia. Näin niin.
Mutta niitä sitten kato ottaa sillä kalastuskanavalla, että pottukara kalastaa kanavalla. Tarkemmin ruvetaan tutkimaan. No sielläkö sinä oot pitkin pittuutta? Kato ottamassa miten se emi siellä on. Oho! Ajoitko kolaari? Puhistettapa selkeä vähän kuin lumeessa. Joo. Neemi veti. Siinä on melkein viimeinen lumi, millä pystyy tässä vaiheessa leikkimään. Viimeinen lumi, millä pystyy tässä vaiheessa leikkimään. Siinä tuntunut. Aatot tuossa tuntuni. Välillä tuntuu samat aatot aika monta kertaa veivoma eestaa sitä, että minä ihmettelen, että mikä tiellä on niin ihmeellistä, kun samat aatot veivoo eestaa aijoo. Mikä tiellä on? Mikä se tiellä niin pihassa on niin ihmeellistä? Mikä se tiellä niin ihmeellistä on? Samat aatot veivoo eestaa sitä. Yksi iltani meikä tuli sama aato, niin 10 kertaa on veivannut tuosta ja jatkuvaa eestas, niin mä sitä mikään siellä niin ihmeellistä. Noo! Niitähän, nää tähän sattuu, että vaanpahan sitä ihmetellä. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Lopetellaan pikkuhiljaa näihin kuviin ja tunnelmia jatketaan tässä iltoita. Lähti kohta vähän tuossa syömishommiin ja vähän aikaa ollaan tätä Emi vähän tuossa mopolla ajella ja näin. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.